yleisön pyynnöstä nyt tulee uuniomena. Haettiin Sittarista pirkkaomenoita ja Santas Ice Creamin pakastealtaista kaurakanelijäätelöä. Siinä aineet nopeasti, omeniin porataan reijät ja tehdään täyteen. Sinne lyödään täyteen loput kanelit päälle ja paljon siirappia. Sen jälkeen uuniin 35-40 minaa ja puolessa välissä vähän sivellään siirappia. Otetaan omenat uunista. Oi. Kaurakanelijäätelöä. Otetaan toinen pallo. Ja näitä jäätelöitä saa kaikista K-kaupoista. Jollei lähikaupoissa ole, niin menepä pyytämään sieltä, että tilaavat Santta-jäätelöitä. Maistetaan. Näissä jätskeissä ei ole ilmaa eikä vettä. Nämä on täyttä tavaraa.